Mä oon Sampo Kemppainen. Mä oon tuolla Eskarissa, mutta menen nyt ykköselle. Mä oon täällä Hyryllä Eskarissa. Me ollaan muutettu toisen kouluun. Niin ja mä oon nyt vähän niinku esittelemässä tätä meidän rattoria. Eli siis mun Sampo ja mun Ukin ratturi. Niin. Eli Sampo nyt esittelee. Elikkä vähän niinku tässä on se juttu, millä niinku voi pitää kiinni, ettei tarvitse ajaa niinku autoa. Niin. Ja sitten ja tässä on pilkkut. Niin, ja tässä on meidän sammutusjuttu. Tässä on meidän sammutusjuttu. Niin, ja tässä on meidän vaihe. Kaksi vaihekeppiä, 1, 2. Ja sitten täällä on meidän nämä jutut, millä lasketaan niitä juttuja, millä laitetaan niinku ne jotka on perässä olevat. Sampo, mä sanoin nyt yhdet. Ja sitten täällä on tämä juttu, kun tästä painaa, niin kuin nyt näette, niin kuin tästä painaa, mitä ovi aukeaa. Ja nyt mä näytän toiselle puolelle. Sampo ensin. Mä pääsen sinne. Ja sitten tästä aukeaa kansan näin. Tää on vain tiukoin. Siinä on mun Ukin kypärät ja ne Metsukrisen kypärät ja Sampo jatkaa. Niin, ja sitten tässä on niinku ne vaihteet R, sitten toi V, tai siis joku ihmeen toinen vaihe, F-vaihe, ja sitten... Ja älkää välittäkö kommenteissa, että kun Sampo sanoo tuon F:n kanssa, kun mäkin sanoin, älkää välittäkö siitä. Ne voitte te lähettää. Niin, ja sitten tässä vähän niin kuin meidän rattori on nyt ajettu vähän niin kuin tähän. Ja meillä on niin kuin, vähän niin kuin tässä vieressä puukärry. Niin tuolla. Niin. Mä käyn ulkokuvassa. Eli Sampo ottaa tuolla rattorissa, niin mä näytän sen teille sinun. Meidän rattorin etupaino siinä meidän Sampo, mä näytän ulkoisen rattorin. Eli tuossa on se rattorivuorti, rekkari. Niin kuin näette, se on tuommoinen 82.5.O AT. Ja sitten siinä on meidän puukärry. Ukin. Ja siinä on mun toinen Ukin rattori, se on vaan vanhempi ja se on rusta. Siinä on kyntökärry jäljessä ja siinä on sivulta puukärryjä. Tuolla on noin tykäpuita edessä. Sampo, avaa se ovi! Sitten täällä Sampo nyt avasi mulle tää toisen puolen oven ja nyt mä tuun sisälle ja tuolta kylympästä ja sitten mä tuun täältä vähän vaikkemassa paikasta pois. Ja sitten tuossa on, että saadaan noin peräjutut tekemään hommia ja tuolla on tuommoinen keppi ja Juho, kuva myös tuolta. Ja sitten tuossa on noin varoitteet, että mitä tälle ei saa tehdä, mutta tälleen pitää olla. Että jos jättää niinku tän Käsijarru. Niin tuolla on se käsijarru. Niin. Ja jos se jättää alas, niin tää liukuu ja sitten jos jättää ylös, niin se ei liu. Ja Niin sitten tää ikkunajuttu, se aukeaa näin, että niinku pannaan se sitten ja tuosta vettä se eka ylös, se on vähän jäykkä. Ja sitten tuossa on tuolle, että se niinku painetaan alas. Ja sitten tuosta nostetaan ja painetaan tuosta kiinni. Ja se on sitten ja siinä. sitten tässä me ollaan vähän niinku nyt Juhon kanssa ollaan vähän niinku käyty nyt metässä hakemassa. Ja tuolla on nuo, että mutta tässä ei nyt toimi toi. Sitten tuolla on nuo jutut. Niin, että meillä on... Siellä on radioita ja noita nappuloita ja siellä on
lyhyitä valoja ja pitkiä valoja ja vilkkuvalo, mutta älkää huolehtiko, nimittäin tässä traktorin katolla täällä ei ole vilkkuvaloa katolla. Sitten kun tätä pyörittää, saa noita tuulettamia niin kuin eri asentoihin. Ja täällä toisella puolella on kanssa tämä. Noin. Mä jatkan tästä. Ottaa tuolta toi kärry. Tuolla on meidän lapetti, joka me ollaan nyt pantu tuohon. Ja tuolla on meidän nuo jutut ja... Niin. Ja Ja tuolla on vanha juttu, kärry. Niin. Ja tuolla tässä on... Ja tuossa on meidän takavalot. Aina kun Niin tuolla mä kuvaan sen tästä. Niin, siinä on meidän valot. Toinen valo on tuolla, niin älkää välittäkö, ei me kuvata sitä nyt. Mä kuvasin sen täältä. Ja, Ai saakeli. Älkää vaadako välittäkö tosta. niin. Ja sitten se palkas olla siinä. Vielä on yksi. Käydään vielä näyttämässä tämä meidän tämä. Elikkä tässä on vielä meidän... Heikö, ottakaapa niin me laittaa Sammon kanssa tuon pienen traktorin esittämään se teille. Niin. Siinä ei ole oikein mitään nappeja. Tää on vähän uudempi traktori. Niin. Mutta Tauolle. vaan. Ja muutenkin tässä pikkurattorissa on vähän sen ruostetta, niin älkää välittäkö ruosteesta. Tossa on tuolta. Sitten nyt Sampo ja minä nostan tähän pienempään traktoriin. Täällä on vähän näitä ja... Vähän vanhempi malli. Ja tuolla on takaa hyllyjä. Tää on aika laiska tää traktori. Ja muuten jos... Mutta kyllä tää kuva toi sovuppi. Kyllä se vielä pukkaa joskus musta. Niin toi. Älkää välittäkö tosta. Röyhtää se. Sitten nämä äänet. Että kun tää on vähän rikki tää traktori, niin ne jarrut oikein puolin mennä ääntää. Niin. Ja vasuuri. Ja vasuuri. Äänestä. Aika vikiseitä ja vasuuri. Älkää välittäkö. Koska Sitten tuommoiset on avaimet. Niin, ihan hienot. Mutta me ostettiin tänne uudet, eikö niin? Niin. Ja sitten tässä on vähän niinku hienompi. Ota kaveri, mä käyn ulkona yhden jutun. Nyt sä et sanonut Juho. Joo. Ja tuolta näkyy traktori ja tuolla on Sampo. Se on 6. Älkää välittäkö tuosta Kiinasta, koska ne oli ne jarrut. Ja tuossa on vähän rikkinäistä rennasta ja se palkkas olla siinä. Voitte lähettää viestiä, jos haluatte ostaa, niin ostakaa. Soittakaa Pentti. Niin sieltä löytyy näiden traktoreiden hinnat ja jos haluatte ostaa ja jos ukki lupaa, niin ja voitte ostaa. Se alkoisi olla siinä, Sampo ja Juhon. Me ollaan aina välillä kuvailemassa.